katselin netissä tämmöisen vähän huvittavan videon. En ota nyt kantaa tämän videon faktuaalisuuteen. Se tarina on mahdollinen, mutta ei varmistettu. Joka tapauksessa se on kertomisen arvoinen. Siinä nostettiin esiin tämmöinen kristillinen yhteisö, jossa oli tämmöinen niin sanottu entitled mother, eli tämmöinen äiti, jolla oli, sanotaanko, ajatuksia. Ja nämä ajatukset koskivat sitä, että eräässä toisessa perheessä oli teinipoika, joka sitten pelasi tietokonepelejä tai konsolipelejä. Ja sitten tämän koronan vuoksi niin se tilanne oli semmoinen, että oltiin striimattu aika paljon näitä tämmöisiä kristillisyhteisöllisiä asioita, ja tämä spesiaaliksi itsensä kokeva äiti oli sitten lähtenyt sille linjamalle, että oli soittanut tälle teinipojalle, että kun minä näin tuossa striimissä, että sinä pelaat, niin etkö sinä voisi lahjoittaa sitä sinun pelikokonaisuuttasi hänen lapselleen. Ja että tämä lapsi olisi kovasti kiitollinen tästä ja hänellä on kohta syntymäpäivätkin. Ja sitten sen jälkeen oli sellainen moraalipuhe siitä, miten nuoren miehen täytyy etsiä töitä ja puolisoa, ja sen vuoksi ei ole soveliasta, että mies harrastaa lapsellisia asioita. Että nyt on aika miehistyä, ja sitten oli tällainen hyveellisyyskysymys, ja sen vuoksi tämä pelikokoelma nimenomaan täytyisi lahjoittaa. Tämä nuorehko mies sitten oli keksinyt siihen loistavan vastauksen, joka nojasi siihen, että hän oli Raamattua lukien törmännyt semmoiseen tilanteeseen, että lapsista tulisi kasvattaa aikuisten kaltaisia, ja hän ei koe, että hänen omatuntonsa voi antaa lapselle pelejä lahjaksi, kun tämä lapsi voisi käyttää sen saman ajan paremmin esimerkiksi Raamattujen opiskeluun. Ja kun tämä äiti oli ollut silleen kovasti, että eihän se nyt ole mikään ongelma, että hän oli ilmeisesti kauheasti konsolin ja pelien perään, niin sitten tietysti tästä ei ihan hirveästi mitään tullut, mutta tämä selkeästi kuvastaa tämmöisen tietyn näköisen asenteen siihen, että miten suhtaudutaan toisten ihmisten omaisuuteen, etenkin silloin, kun kohteena on lapset ja sitten näille halutaan tehdä jotain. Ja itse tietysti muistan omasta lapsuudestani vähän samantapaisen tilanteen, mutta tietysti silloin ei oltu minun konsolipelieni perässä, koska minulla ei ollut sellaisia. Sen sijaan se, minkä perässä oltiin, oli minun kykyni tehdä työtä. Mä asuttiin semmoisessa rivitalossa, joka oli semmoisessa mäessä. Se oli ihan hieno mäki, mä tykkään itse asiassa, että se oli hirmu hauska ratkaisu tavallaan asua siellä mäen päällä. Sen huonona puolena oli vaan se, että sinne oli hirveästi rappusia. Eli se semmoinen tietty talvihuolto oli aika työlästä. Ja siihen olikin sitten järjestetty semmoinen vuoropohjainen järjestelmä, että jokainen talo tai talous vuorotellen sitten oli, että tällä viikolla sinä huollat sen ja tällä viikolla sinä huollat sen ja tällä viikolla sinä huollat sen. Ja sitten se oli vähän semmoista lottoarvontaa, että luonto tietysti sitten päätti aina joskus heittää sen jään ja lumisateen, ja sitten toisinaan taas ei, että se oli vähän semmoista, että jos kävi tuuri, niin selvisit hyvinkin pienellä määrällä työtä, mutta sitten huonolla tuurilla sitä oli hyvin, hyvin runsaasti joka päivä. Tästä kierrosta pystyi myöskin väistämään, mutta se olisi maksanut rahaa. Meillä oli semmoinen kristillinen naapurusto siellä toisessa päässä sitä rivitaloa, missä asuttiin itse asiassa täsmälleen. Eli me oltiin toisessa päässä ja he olivat toisessa päässä. Ja he olivat sitten keksineet semmoisen kivan ratkaisun, että kun oli heidän vuoronsa, niin jos ne sattuivat näkemään minut siellä pihalla, niin ne pitivät minulle jonkun moraalisaarnan miehistymisestä ja vanhojen ihmisten kunnioittamisesta. Ja sitten ne antoivat minulle semmoisen jättiläismäisen jäähäkun käteen, ja sitten mä hakkasin ne portaat, ja mä en saanut sitä mitään. Eli se oli semmoinen, että mulle tuli tosi monesti semmoinen olo, että ne haukkuu mua siitä, että mä en siivoa niitä portaita.
Ja sitten oikeasti se, mitä mä tein niille, oli se, että mä säästin niiltä rahaa ja työtä. Ja mä en ikinä nähnyt penniäkään, silloin oli vielä markka-aika. En saanut penniäkään niistä portaista ikinä. Sen sijaan mä sain semmoista asenteellista moraalisysteemiä, missä ei edes ollut sitä kiitollisuutta. Mun sen sijaan piti olla kiitollinen siitä, että vanha ihminen opettaa minulle arvoja. Nykyisin mä olisin oppinut tästä vähintään jotain. Vähintään sen, että jos ne säästää sillä kierrolla sen summan X, niin mä voin pyytää vähintään sen summan X miinus 1 euro. Ja niiden on pakko ostaa se. Ja nykyäänhän mä tekisin tämän ehdottomasti tätä kautta. Ja samoin, jos mä olisin tämmöinen nuori mies, jolla on pelikonsoli ja pelikokoelma, niin kyllä minä siitä voisin luopua, kunhan hinta vaan vastaa sitä, että mä voisin hankkia vastaavat konsolit ja pelit sitten muualta. Elikkä luonnollisesti tämmöisten vanhaksi jääneiden pelien myyminen eteenpäin on ihan järkevää aikuisen ihmisen toimintaa. Ja itse asiassa, jos sä olet aikuinen vastuullinen ihminen, niin kyllähän sitä nyt ihmisille pitää semmoinenkin arvo opettaa, että työtä tehdään rahaa vastaan. Eli se palkka on osa sitä työprosessia, se on yhtä tärkeä, ellei tärkeämpi kuin se, että sä teet sen. Ihan sen takia, että se raha motivoi. Sä opit tavallaan, sut palkitaan siihen, että tämähän on tosi hyvä juttu, että sä teet tämän, koska sä saat sen rahan. Ja kyllä mulla sillä rahalla olisi ollut käyttöä, koska mulla sitä niin kuin ei ollut, koska me oltiin aika varattomia perheitä. Mutta tietysti tästä päästään tavallaan vähän surullisimpiin lukuihin. Eli jos nyt mä oon kertonut tämmöistä 2 kevyttä tarinaa, jossa on silleen kevyttä epäkohteliaisuutta, tavallaan se rikos, mikä on tehty, niin sitten me voidaan ruveta miettimään Suomen likasta historiaa. Mä tässä katselin Onni Happosen murhaan liittyvää materiaalia, ja siinä 1930-luvulla tapahtuneessa murhassa oli sellainen jännittävä piirre, että Onni Happonen oli kauhea kommunisti. Ja sitten kun ruvettiin katsomaan, että mitä asioita Onni Happonen oli ajanut, jotta ihmiset ärsyyntyivät, että mikä oli niitä kommunismeja, mistä oltiin pahastuttu, niin sieltä nousi esiin esimerkiksi se, että Happosella oli mielipiteitä huutolaisuudesta. Eli huutolaisuus oli Suomessa 1800-luvun puolella käytännössä kokonaan. Ja sitten 1900-luvun alkupuolella ollut järjestelmä, jossa ideana oli siis se, että jos oli perhe, joka oli ongelmissa, niin niiden lapset pistettiin johonkin paikkaan, joka piti niitä yllä. Ja niille annettiin rahaa. Ja tämä hoidettiin tämmöisen huutokaupan kautta. Eli valtio tavallaan dumppasi ne lapset semmoiseen paikkaan, mikä pyysi siitä vähiten rahaa. Ja lisäksi tietysti nämä lapset nyt ei ollut ainoita huutolaisia, eli vanhukset, sairaat ja vammaiset ja muut tämmöiset oli myöskin hyvin yleisesti huutolaisia. Ja tämä oli hyvin mielenkiintoinen, koska jos me nyt ajatellaan huutolaisuutta, niin se voidaan paketoida hyvyytenä. Että miksi se orpolapsi ei ole iloinen, kun me olemme ottaneet hänet hoiviimme. Ja totta kai valtion täytyy maksaa vähän kulukorvauksia, koska se lapsi syö ja kaikkea. Tämä voisi ajatella, että tämä on tämmöistä sosialismia, mutta se, mitä Onni Happonen ajoi, oli itse asiassa se, että valtio ei maksaiskaan näille ihmisille, jotka ottaa näitä huutolaisia vastaan, vaan sen sijaan valtio tukisi rahallisesti niitä ihmisiä, joiden lapsia ne on. Eli Onni Happonen oli sitä mieltä, että jos ne lapset on joka tapauksessa siinä tilanteessa, että valtio maksaa rahaa niistä, niin saman tien voidaan maksaa niiden oikeille biologisille vanhemmille, että ne saa pitää sen perheen kasassa. Ja tämä oli erityisen tärkeää esimerkiksi siinä tilanteessa, että hei, perheen isä kuoli. Sitä tiedätkö tapahtui 1900-luvun alkupuolella aika paljon köyhissä piireissä. Et ohops, ohops, kuoli. Ja sitten tavallaan, miten se perhe selviää siitä sen jälkeen, kun se työtä tekevä mies on siitä perheestä kuollut. Niin tämä huutolaisuusjuttu on todella jännittävä, koska tähän vaikuttaisi tosi humaanilta ja valtio tiedäksä maksaa oikeaan paikkaan ja kaikkeen. Mutta tämähän oli kauhistus ihan sen takia, että huutokauppojen idea oli nimenomaan se,
että kun otetaan pienellä korvauksella huutolainen talo, niin siinä oli myöskin hyvin kevyt valvonta. Ja huutolaiset otettiin taloon sen takia, että heille saatettiin teettää paljon töitä. Siellä oli ihan suoraa sitä, että lapset pistettiin raatamaan pelloille. Ja huutolaisuuden tarkasteluhan on nimenomaan se, että huutolaislapsia kohdeltiin tutkitusti tosi julmasti, niitä pahoinpideltiin. Ne oli käytännössä orjuuden kaltaisissa olosuhteissa. Ja ihan oikeasti siis käytiin valtavia debatteja siitä, että jos sulla on huutolaislapsi, niin huutolaislapsen pitäisi käydä koulua. Eli toisin sanoen, kun ihminen otti tällaisen huutolaislapsen hyvää hyvyyttään, niin hän oletti, että huutolaislapsen tulisi olla kiitollinen siitä, että hänet on otettu de facto orjaksi. Ja sitten tavallaan niin paljon sitä työtä haluttiin, että niitä lapsia ei ajateltu edes, että ne pitäisi laittaa kouluun. Ja tämä oikeasti kertoo siitä, että siis Suomessahan tämä on käytännössä ollut orjajärjestelmä, jota ei ole haluttu kutsua sellaiseksi. Eli on otettu lapsiorjia ihan suoraan. Ja niin kuin vielä 1900-luvun puolella. Ja tämä on ollut sitä hyvää perinteistä kristillistä arvoa niiden ihanien Lapualan liikkeiden päivien aikana, joita ihmiset niin kuin haikailee. Tämä on tosi mielenkiintoinen juttu. Eli just se, että otetaan ulkopuolista työvoimaa tekemään käytännössä rahatta ilmaiseksi niitä talouden töitä. Ja tähän on tosi huvittavaa, koska siis jos me mietitään, miten huutolaisuus eroaa orjakaupasta, on se, että jos meillä on orjakauppaa, niin meillä on joku massa X, joka päättää, että minä olen niin rikas, että minäpäs ostan tästä yhden orjan. Ja sitten hän itse maksaa rahaa jollekin muulle siitä, että hän saa sen orjan. Mutta huutolaisjärjestelmässä se on se, että no, olisipa mukavaa saada joku lapsi puurtamaan meidän ei-puuvilla pelloille tänne Suomen perukoihin. Ja valtion pitää maksaa mulle rahaa siitä, että mä saan sen orjan. Tämä oli aika kauhea järjestelmä oikeasti. Ja tämä tavallaan avaa sen, että nyt mä oon siitä orjuudesta puhunut, niin voisin vielä mennä itse asiassa tähän tuoreeseen, tai no melko tuoreeseen tieteen kuvalehteen, eli lehti 18/2020. Täällä on tämmöinen Jormaine Wesley Loguen kirje, joka on sitten tämmöinen orjankirje entiselle omistajalle. Tämä on tietysti klassikkokirja, monet on varmaan lukenut tämän englanninkielisenä, mutta tätä oli tosi jännä lukea myöskin suomen kielellä, koska tietysti omalla äidinkielellä termeihin tulee tunnelatausta. Ja täällähän on jännä just se, että tämä on vastaus tällaiselle Sarah Loguelle, tämä kirje. Ja siellä tosiaan tämä Sarah Lougu kertoo tosiaan siitä, että miksei tämä karannut orja ymmärrä olla kiitollinen, kun häntähän on kasvatettu niin kuin omaa lasta. Ja sitten jatketaan just silleen, miten hän on myynyt tämän sukulaisia orjaksi toisaalle, ja hänen, kun tämä oli, orja oli karannut, niin siitä oli tullut sitten kuluja, niin näiden kulujen vuoksi heidän on pitänyt myydä hänen sukulaisiaan muille pois. Ja sitten se niin kuin vaati tosiaansa, että rakas karannut orja, että voisitko lähettää minulle rahaa, jotta en myisi teitä seuraavalle tyypille. Ja siellä myöskin on sitten se, että kun olen kuullut, että sinusta on tullut pappi, niin jos me etelän ihmiset ollaan niin pahoja, niin sinun täytyisi tulla saarnaamaan vanhoille tuttaville. Eli käytännössä tuuppa tänne etelävaltioille mun ja mun vallassa olevien kavereiden lähialueelle, koska sä olet pappi, sun velvollisuutesi on tulla niihin olosuhteisiin, missä sut voidaan taas kaapata kiinni ilman mitään seuraamuksia ja näin päin pois. Ja sitten tämähän on tietysti vastannut siihen tosi hausko, ja tämä on hirmu terävä tämä Jermaine Wesley Lowe ollut, että hän esimerkiksi sanoi, että on aika jännää kuulla siitä, että joku ihminen sanoo, että sinua on kasvatettu kuin omia lapsia, mutta sitten samanaikaisesti niitä omia lapsia ei ole suinkaan myyty orjaksi muihin talouksiin rahapulan vuoksi ja tälleen. Ja just se, että minkä näköinen ihminen pyytää rahaa siihen, että voi ostaa uuden hevosen ja myytyä maata takaisin, kun samassa lauseessa mainitaan, että no itse asiassa on se, sen maan lisäksi pitänyt myydä niin kuin sukulaisia. Että hän voisi paremmin harkita sitä, että sitä rahaa laittaa sitä varten, että hän voisi ostaa ne hänen sukulaisensa vapaaksi tai vähintään sitten sille Sarah Lougille.
Mutta tämä tavallaan niin kuin avartaa aika paljon, että nämä ihmiset näki, että se orja, joka oli karannut, niin oli itse asiassa varastana. Ja tämä itse asiassa tämä Sarah Lowe itsehän suoraan sanookin, että jos Raamattu on tullut luettua, niin varastaminen on paha asia ja tälleen. Se on ihan niin kuin uskomatonta materiaalia tavallaan lukea. Ja tämä niin kuin kertoo siitä, että mistä näissä orjuusasioissa on aina kysymys oikeastaan. Se on siitä, että sitä ylläpidetään yllättävän paljon semmoisella termillä kuin kiitollisuus. Ja toinen asia, mikä siihen liittyy, niin on itse asiassa se, mikä on havaittavissa myöskin itse asiassa monessa nykypäivän työpaikassa. Jos me ruvetaan miettimään orjenpitoa, niin orjat on ollut taloudellisesti käteviä, koska ne on ollut halpoja tavallaan hankkia, ja sitten ne on tehnyt niitä töitä. Orja on hankittu sen takia, että sulla on tyyppi, joka omistaa tilan, ja sitten hän ei tee niitä tilan töitä itse, vaan hän hommaa muita ihmisiä käsittelemään hänen omaa omaisuutta. Tämähän on tämän koko tämän orjasysteemin takana ja myöskin tämän huutolaissysteemin takana. Eli minulla on varaa ostaa hienoja pukuja ja minulla on hienosti tässä myöskin loistavat hatut ja minulla käy iltapäiväisin kirkkoherra vierailulla ja meillä on kunnon kahvinekat täällä, parasta porsliinia ja on vaimon kanssa autolla käyty oikein Helsingissä katsomassa, että minkälaiset hienot astiastot saadaan, että on pöytähopeat, että rovastillekin kelpaa. Nämä ihmiset eivät ole kaikkia päiviä työskentelemässä omalla pellollaan niin, että kun he tulevat iltapäivällä kotiin, he ovat niin väsyneitä, että he menevät suoraan nukkumaan jaksaakseen seuraavan päivän. Näillä ihmisillä on ylimääräistä varaa ja vapaa-aikaa, joka kertoo siitä, että nämä ihmiset eivät tee oikeasti kunnolla töitä. Heillä on hyvin, hyvin kevyt työpanos. He käy komentelemassa ja he kutsuu tätä komentelua työksi. Ja ne pääsee siitä pälkähästä sen takia, että ne omistaa. Eli se tila on niitten. Mutta oikeasti sillä tilalla ei olisi mitään arvoa ilman niitä orjia tai huutolaisia. Jos huutolaiset vaan joku päivän lopettaisivat tekemästä työtä ja ne saataisiin vaikka tappaa, että ne ei tekisi töitä, niin se suurtila ei pysyisi pystyssä. Nämä suuret, mahtavat itse itsensä omalla ahkeruudellaan kengännauhoilla ilmoihin nostavat tyypit eivät suinkaan saisi pidettyä sitä tilaa yllä. Itse asiassa ne tilat on monesti niin suuria, että niitä ei yksi ihminen pystyisi edes pitämään. Niin tavallaan korostaa just sen, että nämä tyypit hankkii rahan sillä omistamisella. Ja niillä on niin paljon omistamista, että niiden työpanos ei riitä kuin ehkä murto-osaan siitä. Mutta silti niillä on hemmetisti vapaa-aika, koska joku toinen tekee niiden työt. Ja tämä kokonaisuus on tässä mielessä tosi samanlainen kuin siinä mun portaiden hakkaamistilanteessa. Ja se on tavallaan jännä, koska se ero on tietysti niin kuin mittakaavallisesti aika hirvittävä, että on tavallaan vähän naurettavaa ottaa esimerkiksi joku tämmöinen lapsena hakkasin talonyhtiön portaista jäitä. Mutta samanaikaisesti se peruslogiikka ei ole muuttunut yhtään mihinkään. Ainoastaan mittakaava siitä, että miten huutolaisia on kohdeltu, on ollut erilainen. Nekin kaverit on nähnyt, että on paljon työtä, joka niiden pitäisi tehdä, ja sitten on keksinyt, että tuossa on köyhä poika, jolta saadaan ilmainen työ siihen. Ja se logiikka on täsmälleen sama. Ja siinä mielessä on todella kiinnostavaa, että kaikki tämmöiset orjuuttajatahot yleisesti ottaen kehuvat omaa itseään, omaa erinomaisuuttaan ja omaa moraalisuuttaan. Ja yleisesti ottaen ne vaativat kiitollisuutta niiltä, joille he ovat työnantajia, tai no siis huutolaisten ja orjien tapauksessa ne ei edes tavallaan anna töitä, koska ollaksesi työnantaja, sun pitäisi antaa työpaikkoja, eikä sitä, että tuossa on sulle hemmetisti työtä. Nehän on tietysti kaksi aivan eri asiaa. Mun mielestä tämä kokonaisuus on semmoinen, että tätä kannattaa oikeasti miettiä. Esimerkiksi silloin, kun menee töihin. Vaikka hirveän paljon on sellaisia yrityksiä, joissa on niitä ihmisiä, jotka tienaa omistamisella. Ja sitten on semmoisia työpaikkoja, missä siis jopa ne, jotka on periaatteessa johtajia siellä, niin ne käytännössä
tienaa vaan omalla työllään. Esimerkiksi erikoisasiantuntijat on tyypillisesti just sellaisia, että ne saattaa olla kova palkkasi per tunti, mutta jos ne ei mene sinne töihin, niin firmalle ei tule senttiäkään rahaa. Sen sijaan, jos sulla on omistamisesta kysymys, niin sä yhden kerran suunnittelet ne lenkkarit ja sitten ne pienet lapset ompelee niitä. Ja ne pienet lapset hädin tuskin elää, mutta se, joka on yhden kerran tehnyt melkein töitä ja suunnitellut lenkkarit, on se, joka käärii kaikki fyffet. Tai vielä pahempaa. Siellä on se joku firma, jolla on brändi, jonka alaisuudessa työskentelee suunnittelijoita. Ja ne firmat saa ne rahat vaan pelkästään sillä, että ne omistaa sen brändin, jonka joku toinen on jopa suunnitellut niiden nimissä. Ja tässä vaiheessa voidaan niin kuin huomata, että aika monesti ne tahot, jotka ansaitsee eniten, ei todellakaan ansaitse sitä omaa ansiotaan ja omaa kekseliäisyyttään. Ja aina kun meillä on esimerkiksi joku työriita-ongelma, niin niissähän tyypillisesti on just se, että niitä työntekijöitä on pakko olla, koska jos sitä työntekijää ei ole, niin se firma ei saa rahaa. Sille työntekijälle ei haluta maksaa. Ja tästä tulee tietysti isoja ongelmia, koska siellä on selkeästi se suunnittelija-manageri, joka ansaitsee palkkansa sillä, että se keksii strategioita. No se ei ole kovin hyvä, koska tämä työ ei selkeästi tuota kovin paljon lisäarvoa, koska sitä ei voida antaa niille työntekijöille. Jos sitä ylimääräistä olisi, sen voisi antaa niille työntekijöille. Jos se on niin tiukkaa, niin niiden suunnitelmat on aika huonoja. Eli meillä on huonot suunnittelijat, jotka vaatii ja tarvii työvoimaa, koska ilman sitä työvoimaa se firma kaatuu. Meidän täytyy kysyä, että jos ne suunnitelmat on niin huonoja, niin eikö me voida helposti korjata tämä ongelmapää ensin? Tätä ei tietysti helposti tapahdu nykymaailmassa, koska ihmiset ei mieti tätä pikku tosiasiaa, vaan on silleen, että tuolla on hieno titteli, sille täytyy antaa kultainen laskuvarjo, ja sinnehän sitten menikin 20-30 tyypin vuosipalkka. Ja ai niin, sitten kun sä oot mennyt töihin silleen malliin, työttömyyskorvaus plus 9 € päivässä palkalle, kun joku on päättänyt, että hän on työnantaja, niin sun täytyisi olla sille kiitollinen, koska sun moraalinen velvollisuutesi on tehdä inhottavia asioita pienellä tai olemattomalla palkalla, ja sitten se, mitä sulta vaaditaan, on vieläpä se, että sä kiität siitä kaikesta, mikä on tietysti täysin uskomatonta ottaa huomioon, että sulle ei makseta riittävästi edes pelkästään sitä työstä, saati siitä sun tunnelatauksesta.